No niin, moro, täällä olis Stibe ja Finsku. Joo. Meillä olis täällä Pokemon online matseja tätä. Tässä on vissi mikä wifi tierinä nyt ekossa matsissa. Ja mä ounasin ton Skeptilen Furigiolla. Skeptilen tarkoitus on se, että sille jäisi yksi HP, kun sillä on fokussas, niin sen speedi tuplaantuu sen Unburder abilityn takia. Joo, tossa mä just prediktasin close combatin hienosti Dusclopsilla. Näin. Hetkinen, mitäs me sitten... Aerodactylin otin esiin ja onks sun muuten enemmän puolustava, niinku siis defense-painotteinen vai special defense-painotteinen? Mulla on enemmän special defense, sillä on molemmat tosi hyvin, kun se on se evolution stone. Joo. Mulla on vissi ihan sama. Mutta special defense sit vielä parempi. Juu, kun mulla on toi viisingi. Joo. Niin. Sitten mä heitin vielä Stealth Rockit tohon. Ajattelin, että saa riittää Aerodactylille tää matsin. Nimittäin et sä ois saanut sitä kylläkään pois, sillä olisi jäänyt 2% HP:stä. Joo. Furigio on tosi hyvä, kun sillä on hyvä special defense ja hyvä speed. Ja sit moni ei ota huomioon sitä, että sillä on levitate, niin sitten pelastuu Earthquakeilta. Tulevassa ottelussa toi Haze osoittautuu aika hyväksi. Joo, se on erittäin kiva kyllä. Tää Ninetales on kans tosi hyvä. Täällä on tosi monipuolinen tää iskusetti, että tää... Esimerkiksi just tää Solar Beami. Tällä sitä hävisinkin tän. Joo. Sai Koisokoitelle Hitmolli, ja Hitmolli on just parempi special defense kuin defense. Sai Koisokoittaa defensestä sen niinku special attack vastaan defense. Selvä. Eli periaatteessa on hyvä special valleen vastaan. Niin. Jos sulla on kova special attack ja vastustella huono defense, niin silloin se on parhaimmillaan. No mä sit heitin Max, tai niinku laitoin Max Special Attackit ja hoidin sitten ton Weezingin. Ja tässä on mulla toinen tiimi tähän. Ja mä heti hoidin Ninetalesin Stone Agella. Mulla on ihan sama tiimi kuin äskenkin. Ja nyt mä tuhlaan mun Furigion. Joten mä otan Roserade'in. Tää on aika tämmönen perus Roserade. Tai no en mä tiedä oikeestaan mitä setteitä kahdesta käytetään, mut... Mulla ainakin liittää toi Sleep Powder. Joo. Mulla on Toxic ja Leechin. Tää on Mikä tää on toi... Bandattu Daikenki vissinkin. Mulla on suunnilleen samanlainen. Joo. Ja no, täskin huono tuuri, kun mun Dragontail heitti ohi. Siinä kävikin koko ajan silleen, että sul meni ohi. Joo. No, nyt tosu sen tää Stone Edge, mut... Waterfall-hoitelija. Aika epätoivoiset, että näyttää jo tässä vaiheessa. Ja... Ei kun hetkiä, mitä sitä tapahtuu. Niin, sulla oli Life Orb tollanen. Feralikortti on aika piisti. Joo. Ja tässä on mun Tankroot, jolla ei oo yhtään iskevää iskua. Joo. Mutta joo, siis toi Sleep Powder taisi olla se, mikä tässä olisi kaikkein ärsyttävin homma. Täytyy vähän muokata tuo ei pärjää yksin millään. Niin. Mulla on joku Fortress jossain tiimissä vähän samanlainen. Paitsi nykyään sillä on kai Explosion. No, Skarmorin saan Focus Punchilla hoideltua. Ja tossa taas näkee kuinka ärsyttävä toi Evolution Stone on. Joo, se on erittäin hyvä.
hyvä itemi, jos on itellä, ja erittäin huono, jos se on vastustella. Ja toi sun Ninetales jää tota alakynteen, kun tää on skarfattu Heracross. Joo. No täällä Ninetales on vissinkin max speedi, mut se nyt ei riitä. Heracross on kyllä tosi hyvä, kun sille saa tosi monipuolisesti kaikki iskuja. Sen takia mä käytän sitä niin monessa tiimissä. No niin, sit tulee... Tää oli vissinkin Challenge Cup matsia tota. Tästä tuli aivan liian pahasti pataa. Joo, ja mä en edes muista, kuin tässä kävi. On niin paljon. 3 tuntia ollut tänään Pokemonollinen, niin ei edes muista kaikkea, mitä on pelannut. Mä heitin Screechin ja sain vaihdettua Ampharoksen pois. Ja täällä on tää Afrotaurus, joka joo. Ei sillä kyllä ollut mitään järkevää iskua, mutta tois toinen. Joo, no se on tietysti aika hyvä isku. Mä heitän Charget ja yritän saada lisää tehoa mun Dischargeen ja Poison Jab, no sekin kyllä on tietysti aika hyvä isku. Mulla on täällä niinku 4 Pokemonia, jotka on niinku siinä heikoimmassa muodossa. Mut mitä alempi muoto, niin sitä isompi leveline. Mut mun mielestä on kyllä silti parempi, jos se on ylemmässä muodossa. Paremmat iskut. Tai no, en mä tiedä. Mud Slap ja Rock Smash, niin en mä nyt oikein tiedä. Tää on kyllä siisti Pokemon, tää surukku. Joo, mä tykkään kans. On mun tota... Ihan suosikki varmaan tästä 5-genestä. Niin, tää se ylempi. Niin, se on. Mut siis tää on kyllä tosi siisti tää ekan muotokin. Tuossa mä muokasin, mun olisi pitänyt heittää retribution heti, koska sit olisi tullut tuplateholla, mutta tota... Heitin digi ja sit sieltä tuli toi... Archeops vissiin se uusin nimi. Mä tykkään kyllä siis tosta Archeopsistakin tosi paljon. Saa tosi monipuolista kaikki iskuja. Mut sillä on aika paha se tyypitys. Niin joo. Hetkeä, mä toivottavasti taisi olla vissiin silleen, että mä heitin ite ton Raindance jo, tai no niin. Mä en kyllä muista, miksi mä sen heitin, ei mulla varmaan ollut mitään syytä siihen, mutta tota, heitin nyt kuitenkin. Mutta, saan tuolla digillä hoidettua kuitenkin ton korsolla aika kivasti. Tää näyttäis, että mä olisin nyt niin pahasti voitolla, mutta mun mielestä kääntyy just toisinpäin, että sä voitat. Joo, voi olla, mutta... Mitäköhän se oli? Joo, lieneekö mulla netti päällä, kun toi näyttää, että ei oo. Okei, okay. No siis... Kyllä se näköjään on, kun sä kuulet. Joo, eikä sillä ole mitään väliä, koska tota, vaikka se ei oiskaan päällä, että tää kumminkin toimii ja... Siinä vaiheessa, kun tän tallentaa, niin sillä ei ole mitään väliä, onko sun netti päällä vai ei, jos se kumminkin äänittyy. No joo. Riedosin pitäis mennä ihan kivasti Chen Headbuttiin, mutta tota... Eipä mene, kun on mulla kumminkin eka muoto ja... Tota mä en oo kyllä käyttänyt paljon yhtään. Tota Pokemonia. Joo, en mäkään. Mä ajattelin, että vois joskus vaikka tota... Vetää läpi silleen ton Blackin tai White, että toi ois tiimissä. Ja kun mä kuulettaisin voittaa tän matsin. Tai siitä. Saattoo... Itseasiassa joo, niin taisi ollakin. Se oli se toinen matsi, missä tuli niin pahasti pataa. Joo. Pirigeon. Nää legendaariset on paljon helpompia napata tästä näissä uusissa peleissä. Niin on. Ja toi tyypitys on kyllä... No ainakin se on uusi. Crash fight. Preluumi on Crash Fightin kanssa. Tuossa on beat-appi se kauheasti tehnyt lämää. Joo, mä en oikeastaan tiennyt mikä isku toi on, niin mä vaan heitin sen. Ei näköjään auttanut ja... Joo. Se on jännä, kun on tullut näitä englanninkielisiä nimiä noilla iskuilla ja täällä on ihan japaninkieliset nimet. Joo. Ja nyt... Tässä, ai kun niin, tää, mä en muistanut, niinku
kuvata tätä ihan alusta, niin tää on pari kierrosta mennyt, mutta tota... Tää oli kumminkin niin hyvä matsi, että tää kannattaa näyttää. Juu, tuolla se Road Raidille ei kyllä koskaan käynyt hyvin. Se on aina. No joo. Mutta mä otin nyt kumminkin Aerodactylin ja olin nopeampi. Niin kuin Aerodactyl on aina nopeampi. Melkein. No. Paitsi, että niin se oli vissiin silleen, että toi Hitmonchan oli outspeedannut ton Aerodactylin. Niin, niin kuin se on skarfattu. Joo. Ja sit mä näkyy heti Dragon Tide. Hyvä. Joo. Mä en tykkää Confuse-reistä. Mä en tykkää peleissä. Tällaisia Nintendo DS:n peleissä. No aito arvostavia. Joo. Ei se tässä oikein hoittaa, kun se menee niin nopeasti. Noniin, joo, sulla oli tämmönen kunnon Confuse-reitiimi. Mä lähdin epätoivisesti yrittää Psycho Shockiin. Sitten onnistui, mutta se ei näköjään riittänyt kuitenkaan. Tossa jos olisi osunut overheat, niin olisi voinut tulla aika paha elämä. Olisi voinut tulla, kyllä. Ja sitten tulee Breloom ja olisikohan se ollut niin, että tämä oli se, mihin tämä matsi sitten kaatui. No, mutta tuolla Breloomille mitä tuota Dusclopsia vastaa, kun sillä on Focus Punch. Niin. Mutta Leechid on kumminkin tota... Aika niin, mutta sulla oli kumminkin kaksi muutakin Pokemonia. Joo. Tää Pain Split on kyllä aika kätevä joskus. Ja se on just hyvä, kun se teho kans kost tyyppiin, niin... Teho vai? Joo, se teho. Kun se ei periaatteessa ole niinku... isku, vaan se on niinku... status. Se status genren alle menee. Eli jos sä heität tota ton tauntiin, niin sä et pysty käyttää Pain Splittiin. Juu. No niin, sit mä heitin Toxicin. Sulla ei ole näköjään tässä sitä neloskenen, missä käytät tota heissiä aika vitun ärsyttävästi. Joo. Olis Norlax plus 3. Toi defense jättäkki, niin sä heität niin, heissä. Joo, se on... Mä en itseasiassa tannu edes... Olisiko, että mä en edes muistanut kuvata siinä vaiheessa. Kun mulla oli jotkut pelit siinä, että mä unohdin alussa laittaa sen kuvauksen päälle, niin mä en sit laittanut ollenkaan. Tai jotain. No joo, sit tota... Hetkinen, mitäs mä nyt katon johonkin muualle. No aivan sama, nyt se tulee Thunder Punch ja ei nyt mitenkään liikaa vielä kuitenkaan. 13%. Joo. Joo. Tässä menee ihan perseilleen, kun sä rupesit vaihtaa, niin mä en voinut tätä Focus Punchia iskeä. Tai mitä? Ja nyt Sucker Punch vie ton ja... Tähän näyttää tässä vaiheessa aika hyvältä. Tuohon sun Dusclopsiin tää peli kaatuu. Joo, saattu olla. Kun toi ei lähde toi substituto millään. Niin, no nyt se lähti ja... Nyt mä yritän epätoivoisesti laittaa sen sporeen. Joo. Ja mä yritän epätoivoisesti päättää, että minkä mä voin uhdata sille sporelle. Siis mä otan Leechidit seuraavaks. Joo. Ja nyt tää loppu oli vissiin semmoista, mä vaihtelin näitä mun Pokemoneja silleen, että tota... No niin, kun mä sain tapettua ton... Musta noin molemmat. Furion ja ton Daikenkin. Tuo olisiko ollut, että tähän jäi? Mun mielestä sä olit nopeempi tässä. Ei vaan. Ei kun ei tietenkään ollut, kun tää on... Tää on vissiin skarfat tai jotain. Ei kun bändätty. Ei kun niin joo, sä haitit kaksi kertaa ton Focus Punchin. Ja... Siis tää mun Daikenkin on... Mä en muista, onko se bändätty vai skarfattu, mutta tota, ihan sama. Joo, mutta kumminkin tää video näköjään loppu tähän. Oho, mitä ihmettä.
No, se jää salaisuudeksi, että kumpi voitti. Tää ihmettä tästä tapahtuu. No. No, ehkä parempi, ettei tiedot. Joo, anyway. Tää oli tässä. Sitten varmaan pelattiin Jouserin kanssa, tulee siinäkin sitten tuplaselostus, niin... Uppaan sen tässä joskus lähiaikoina myöskin. Juu, tosiaan, moro! Moro!